kierroksen loppuun asti. Viimeisen kierroksen alkaessa Puttosen etumatka seuraaviin haastajiin oli 20 sekuntia ja se etumatka tuntuu kyllä sen verran turvalliselta, että Puttonen mitä todennäköisimmin on ainakin tähän mennessä tämän päivän ylivoimaisin mestari. Hän oli siis vuosi sitten neljäs. Hänellä on kyllä aikaisemmilta vuosilta myöskin mitalisijoitus. Se tuli tosin alle 20-vuotiaiden sarjassa pari vuotta sitten, eli 2003. Silloinkin mestarin nimi oli Janne Ukonmaanaho, joka siis viime vuonna hallitsi tätä sarjaa. Tässä käydään sitten kamppailua kakkostilasta. Numero 9, Arto Aalto, Turun Urheiluliitto. Kakkosena ja edelleen hänen takanaan ankarasti kamppaileva Antti Antonen, Suolahden Urho. Ja ennakkosuosikit ovat hieman taaempana tavoittelemassa sitten seuraavia sijoja, mutta mestarin tyylinäyte on ollut vakuuttava kilpailun alusta alkaen ja etumatka on pysynyt mitä todennäköisimmin suunnilleen saman suuruisena. Ja tässä nyt ei paljon heilauta hänen asemaansa se, että onko takaaja ja joukko pystynyt lähestymään sekunnilla tai kahdella, koska Puttosen ylivoima korostuu kyllä tämän kilpailun loppuun asti yllättävänkin kovana. Ja kakkoskamppailussa näyttää käyvän niin, että Aalto on sen verran vahvempi, että Antonen joutuu luovuttamaan jo hieman ennen loppusuoraa, mutta tässäkin asetelmassa täytyy muistaa se, että näitä heilahduksia on nähty tämänkin päivän aikana, saatikka sitten aikaisemmin, joten jätetään se nyt vielä hieman auki, vaikka näyttää erittäin vahvasti siltä, että Aallon vauhti on kuitenkin Antosen kyytiä sen verran parempi tällä hetkellä, että kakkos- ja kolmostilakin ovat jo ratkeamassa. Mutta kaikki muut suoritukset tässä sarjassa jäävät kyllä tämän nuorukaisen varjoon. Sen verran vakuuttava on Puttonen ollut koko tämän kilpailun ajan ja hän on juossut kaiken lisäksi hyviä kierrosaikoja, vaikka niillä nyt ei ole merkitystä, mutta hän on painellut ihan kunnon aikuisten vauhtia, vaikka nyt muistetaan, että tämä matka on puolet siitä, mitä miehet juoksivat täyspitkänä matkana. Eli alle 23-vuotiaille matka on 6 kilometriä, kun miehet juoksevat 12, ja sitten se toinen miesten matka on tietysti se pikamatka, eli 4 kilometriä. Ylivoimainen mestari omassa ikäluokassaan siis Juha Puttonen, Jyväskylän kenttäurheilijat, joka voittaa Suomen mestaruuden niin selvällä erolla, että hän ehtii maaliin ennen kuin seuraava mies on suoran päässä. Ja seuraava mies, joka on tulossa kohti maalia, on Arto Aalto, Turun Urheiluliitto. Hän on loppuosuudella jättänyt Antti Antosen sen verran kauas taakse, niin kuin saattoi ennakoida, että kakkostila matkaa siis Turkuun. Arto Aalto, Turun Urheiluliitto hopeamitalisti ja pronssimitalin nappaa sitten palkintojen jaossa Suolahden Urhoa edustava Antti Antonen. Neljäs maaliin tulija on numero 30, Pepe Mäenpää, Myrskylän Myrsky. Tässä on muutenkin yllättävän suuria eroja näiden kärkijuoksijoiden kesken ja se viittaa kovaan vauhdin jakoon. Numero 12, Mikko Tyni, Haminan Ponteva ja seuraava maaliinkulija 23, Timo Mäntylä, Kuortaneen Kunto. Mestari siis Juha Puttonen, Jyväskylän kenttäurheilija. Päivän ylivoimaisin esitys tähän mennessä Juha Puttonen mestaruuteen omassa ikäluokassaan alle 23-vuotiaiden mestariksi. 19 sekunnin erolla kakkoseen Arto Aaltoon. Antti Antonen, pronssimitalisti, hävisi voittajalle 25 sekuntia. Viime vuoden mestari Janne Ukonmaanaho tänään 8. Matkalla mestaruuteen omassa ikäluokassaan on Mari Mäki-Torkko, Nurmon urheilijat 99. Tässä juostaan siis alle 18-vuotiaiden 4 kilometrin kilpailusarjaa. Hänen etumatkansa kakkoseen Suvi Miettiseen, joka edustaa Jäppilän urheilijoita, on pysynyt vakaana koko matkan ajan. Ja tällä hetkellä, kun matka on taittumassa loppuosuudelleen, niin asetelma on pysynyt täysin muuttumattomana. Ja Miettisen takana muut käyvät sitten kamppailua seuraavista sijoista. Tällä hetkellä pronssissa on kiinni numero 5, Heli Sampolahti, Vampulan urheilijat, mutta muitakin ehdokkaita kolmostilalle on. Siellä on nimittäin hyvä kirje virittämässä numero 3, Maija Skyttä, Liedon Parma, joka haaveilee ainakin kolmospalkinnosta, vielä sen verran hyvä vauhtinen juoksu.
hänen osaltaan on toteutumassa. Ja Skytän takana on numero 67 Pauliina Oksanen, Lauttakylän Luja. Ja hänen takanaan, mikäli näen oikein, Jenni Pauliin, numero 8, Fiskarsin urheilijat, 47. Mutta kärjessä siis koko matkan vakuuttavaa vauhtia pitänyt Mari Mäkitorkko, vaikkakaan ylivoima ei tietysti ole yhtä häkellyttävä kuin äsken nähdyssä alle 23-vuotiaiden miesten sarjassa, mutta joka tapauksessa Mäkitorkko on hallinnut tätä kilpailua keveellä askelluksellaan ja näyttää siltä, että loppuosuudella etumatka on kasvanut ja se saattaa tietysti tarkoittaa sitä, että Suvi Miettinen joutuu vielä ihan tosissaan kamppailemaan kakkospaikasta, koska tuskinpa tässä Mäkitorkkokaan on yltänyt aivan hirmuiseen loppuviritykseen, joten saattaa olla, että Maija Skyttä lähestyy seuraavaa saalistaan ja saattaa kamppailla kakkospaikasta. Skyttähän oli monen asiantuntijan papereissa vahvin mestariehdokas tämän päivän juoksussa, mutta näin näitä toisenlaisia järjestyksiä nähdään sitten, kun kilpailu on käyty loppuun asti. Selvä on kuitenkin se, että Mäkitorkko edelleen jättää Suvi Miettistä kauemmas taakseen ja hymy alkaa jo karehtia huulilla siihen tapaan, että hän itsekin tietää, että mikään ei enää mestaruutta vie häneltä enää suoran pätkän jäljellä ja suuri haave on toteutunut. Mestari tällä matkalla alle 18-vuotiaiden naisten sarjassa on siis Mari Mäkitorkko, Nurmon urheilijat 99. Ja kyllä Suvi Miettinen sittenkin pitää kakkospaikkansa ilman suurempia ongelmia ja kolmantena muutaman sekunnin kuluttua hänen jälkeensä tulee maaliin Maija Skyttä, Liedon Parma. Tässäkin siis mitalikolmikko ihan omilla paikoillaan jo hyvissä ajoin ennen maaliin tuloa. Suvi Miettinenkin iloitsee kakkospaikastaan ja Maija Skyttä, pronssimitalisti, hänen takanaan virittää sitten myöskin hyvää kiriä, vaikkakaan ei mitaleille yllä tänään. Heli Sampolahti, Vampulan urheilija, hän on siis neljäs. Ja viidentenä maaliin Pauliina Oksanen, Lauttakylän Luja. Ja sen jälkeen numero 8, Jenni Pauliin, Fiskarsin urheilijat 48. Sitten tulee jo hieman tasaisempaa ryhmää, mutta tässäkään ei kovin suurta dramatiikkaa näy. Seuraavana maaliin Sanni Helsten, Karhulan Katajaiset. Suomen mestari Mari Mäkitorkko, Nurmon urheilijat, ikäluokka siis alle 18-vuotiaiden sarja, matka 4 kilometriä ja tässäkin häkellyttävän suuri aikaero kakkoseen, mutta niinhän se pitää olla silloin, kun mestari menee mestarin vauhtia. 16 sekuntia hävisi kakkonen Suvi Miettinen, kolmas Maija Skyttä, jonka tappio voittajalle 23 sekuntia. Naisten kilpailumatkana on 6 kilometriä ja tässä on tietysti mielenkiintoista jälleen kerran aprikoida, miten kilpailussa mahtaa käydä ja keiden kesken mestaruuskamppailu sitten toteutuu. Maija Oravamäki, tunnettu myöskin tyttönimellä Kukkohovi, vuoden varmasti yksi mestariehdokas, hänen kilpailunumeronsa 3, Oulun Pyrintöä hän edustaa. Ja numero 4, Minna Järvenpää, Kokkolan Veikot, myöskin kärkipään sijoituksilla yleensä oli kyseessä maastojuoksu tai ratajuoksu, silloin kun kansallinen parhaimmistomme on koolla. Ja totta kai myöskin Mari Järvenpää, Kokkolan Veikot, joka yleensä myöskin viihtyy joko hieman ennen tai hieman Minnan jälkeen maalissa. Mielenkiintoa lisää myöskin tietysti se, että Mona-Liisa Malvalehto, maailman huippuluokan hiihtäjä, kokeilee myöskin taitojaan maastojuoksussa. Kilpailu numero 25 ja edustaa yleisurheilussa Lahden Ahkeraa. Ja sitten muutaman vuoden tauon jälkeen paluuta tekevä Anne-Mari Sandell, Turun Veikot, joka aikanaan hallitsi sekä rata- että maastojuoksuja Suomessa kovalla otteella, mutta sitten erilaiset vammat ovat pitäneet hänet sivussa jonkun aikaa, mutta nyt katsotaan sitten, minkälainen vastus tänään on naisten 6 kilometrin matkalla, kun kilpaillaan maastojuoksun mestaruudesta. Siinä kuitenkin ennakkoon ehkä mielenkiintoisimmat nimet, mutta kaikki muutkin ryhmästä ovat tervetulleita mestaruuskamppailuun. Kaiken kaikkiaan kilpailuun lähtee 36 juoksijaa ja matkana siis 3 täyttä kierrosta, eli 6 kilometriä. Ja näyttää siltä, että Minna Järvenpää on se, joka ottaa komennon ainakin alkuvaiheessa, mutta kuten kunnon kilpailussa, niin sieltä hieman ulompaa tulee sitten koko rypäs juoksijoita, jotka pyyhältävät kovempaa vauhtia. 35 menee kärkipaikalle Ann-Mari Viljanmaa, Parkanon urheilijat,
Hänkin maailmanluokan hiihtäjä, kuten Mona-Lisa Malvalehto. Tämähän on perinne ollut jo monta kymmentä vuotta, ei ainoastaan Suomessa, että parhaimmat hiihtäjät kykenevät myöskin sellaiseen kilpailuvauhtiin, kun sukset on riisuttu ja siirrytty kesäkauteen, että ainakin maastojuoksussa pärjäävät. Jotkut kamppailevat jopa ratajuoksussa maittensa parhaiden joukossa. Samaa vauhtia kuin Viljanmaa pitää alkumatkalla numero 38, Riina Kuuselo, Tampereen pyrintö, mutta uskallan veikata, että tämän juoksun aikana, näiden kolmen kierroksen aikana nähdään aika suuria muutoksia vielä ennen kuin tilanne alkaa muotoutua lopullisen oloiseksi. Mikäli näin oikein, niin Anna-Mari Sandell tällä hetkellä siellä 6 tai 7. Sijoitukset tietysti hieman vaihtelevat. Hänen kilpailunumeronsa on siis 40. Ehdottomasti kiinnostava paluu juoksuradoille Anna-Mari Sandell. Ja tällä hetkellä kärkipaikkaa pitää numero 11 Minna Kauppi Asikkalan Raikas. Mutta tässä vasta nyt haetaan näitä alkuasetelmia rankkaan kilpailuun. Numero 47, jota taivaltaa toisena tällä hetkellä, on Mira Tuominen Valkeakosken Haka. Mutta tässä ei vielä tämän ensimmäisen reilun puolen kilometrin matkalla ole tapahtunut mitään järisyttävää suurta, muuta kuin että häntäpään juoksijat jo jäävät kärjen vauhdista. Kuuden juoksijan ryhmä on lähtenyt karkumatkalle ja sitä ryhmää johtaa Maija Oravamäki Oulun pyrintö, seurana Anne-Mari Sandell Turun Veikot numero 40, numero 11 Minna Kauppi Asikkalan Raikas on tässä pääjoukossa mukana ja sitten on 46 Tarja Vesaluoma Turun Veikot numero 47 Mira Tuominen Valkeakosken Haka ja sitten siinä on vielä numero 12 Anette Byskata Gamla Karleby Iitos Frening ja tällä ryhmällä on sen verran reilu etumatka, että nyt kun toinenkin kierros on kohta täyttymässä, niin voisi helposti ottaa ennustajan roolin ja todeta, että mestari löytyy tästä ryhmästä. Vannomatta paras kuitenkin, mutta kyllä tässä on menty sen verran hyvää vauhtia, että enpä usko sieltä taaempaa löytyvän uusia haastajia tähän ryhmään mukaan. Seuraavana tulee numero 5, joka on Mari Järvenpää, Kokkolan Veikot. Hän on alkumatkan taivaltanut ehkä hieman odotettua rauhallisempaa vauhtia. Numero 31, hänen takanaan on Merja Kiviranta, Oulaisten Huima. Ja hänen seuranaan taas numero 48, Irina Watkins, Varkauden Kenttä Veikot. Numero 24 on Johanna Kanala, Kälvien Tarmo. Numero 14 on Minna Nummela, Helsingin kisaveikot. 35 Anmari Viljanmaa ja numero 4 on Minna Järvenpää, Kokkolan Veikot. Ja kuten muistamme, niin Anmari Viljanmaan seuraan Parkanon urheilija. Ja edelleen Oravamäki vauhdittajana, Sandell, Kauppi, Vesaluoma, Tuominen ja Byskata. Jonkun verran siinä myöskin kokeillaan kanssakilpailijoiden henkistä kestävyyttä. Näin isossa ryhmässä tulee vääjäämättä näitä vartalokontakteja näissä aika tiukoissa mutkissa, mutta sehän kuuluu nykyisin juoksuurheiluun myöskin ratajuoksussa ennen kaikkea keskimatkoilla, jolloin tummos joskus on sillä tasolla, että jokaisen pitää puolustaa omaa reviiriään kaikin keinoin. Välillä näyttää siltä, että tämä kuuden juoksijan ryhmä on jakautumassa kahdeksi osaksi, mutta aina seuraavan tilanteen jälkeen ryhmä taas tiivistyy ja nyt lähdetään viimeiselle kierrokselle. Edelleen Oravamäen johtaessa Sandell, Kauppi. Seuraavana tulee sitten Tuominen. Ja sen jälkeen Vesaluoma ja kuudentena ryhmässä mukana edelleen mestaruuskamppailussa Anette Byskata. Tällainen asetelma nähtiin kierros sitten, kun toinen kierros oli täyttymässä. Nyt on harvennusta tapahtunut sen jälkeen ja tästäkin selvittiin ilman pahoja kolareita. Nimittäin joukko on jaettu kahtia, uusjako on tapahtunut. Ja kärkikamppailussa mukana Maija Oravamäki, Anne-Mari Sandell ja myöskin Minna Kauppi.
Eli näiden kolmen kesken käydään kiivasta kamppailua mestaruudesta. Seuraava kolmikko, jossa juoksevat Mira Tuominen, Tarja Vesaluoma, Anette Byskata. Se kolmikko on sen verran kaukana, että eivät ehdi mestaruuskamppailu, mutta tässä on kyllä erittäin mielenkiintoinen asetelma. Oravamäki on pitänyt vauhtia lähes koko juoksun. Välillä on Minna Kauppi käynyt hetkeksi johtoasemassa, mutta Anne-Mari Sandell on siinä viisaasti ja kokeneena juoksijana katsonut muiden vauhtia ja saattaa olla, että hänen kirinsä tänäänkin on purevin. Numero 47 Mira Tuominen siis neljäntenä, hänen takanaan viidentenä Tarja Vesaluoma ja kuudentena Anette Byskata. Ja taaempana on sitten tapahtunut myöskin näitä sijoitusmuutoksia, mutta tässä puhutaan jo niin suurista aikaeroista, että kuusi kärkisijaa on jo ilman muuta jaettu, mutta missä järjestyksessä se ratkeaa vasta viimeisten satojen metrien aikana. Saattaa olla, että kolmen kilpailijan välinen loppuselvittely ratkeaa vasta ihan maaliviivalla. Numero 5 on Mari Järvenpää, Kokkolan Veikot, jonka arveltiin ehkä kykenevän hieman parempaan vauhtiin kuin mitä kilpailu on sitten kertonut hänen osaltaan. Oravamäki, Sandell, Kauppi. Oravamäki siis viime vuonna kolmas, Kauppi oli vuosi sitten 13 ja Sandellin edellinen mestaruus maastosta on vuodelta 2001, mutta nyt hän ottaa johtajan paikan ja pian mitataan sitten paitsi fyysinen kunto myöskin henkinen puoli, kuka tässä kilpailussa kirkkaamman palkinnon ottaa. Ainakin nyt kaikki viittaa siihen, että Kauppi joutuu antamaan periksi ja näin on jälleen yksi karsittu pois mestaruuskamppailusta. Nyt se on kahden kamppailu, Anne-Mari Sandell vastaan Maija Kukkohovi. Tyttö nimeltään nykyisin tietysti Oravamäki. Ja Oravamäki ottaa jälleen komennon ja lähtee säntäämään rajuun kiriin. Ja näyttää siltä, että Sandell ei pysty siihen vastaamaan. Ainakaan vielä katse taaksepäin kertoo siitä, että Oravamäki on karannut häneltä. Ja näin Sandell varmistaa itselleen kakkospaikan. Kiri on kuitenkin sen verran vahva, että hän väkisin on rynnimässä Oravamäen rinnalle. Ei kuitenkaan pääse ykköseksi. Maija Oravamäki, mestari Anne-Mari Sandell, paluu on loistava kakkostila kansallisella huipputasolla ja kolmannen tilan ottaa Minna Kauppi ja seuraavana tulee maaliin sitten numero 47 Mira Tuominen, sen jälkeen Tarja Vesaluoma ja kuudennen tilan ottaa Anette Byskata. Näytti jo 100 metriä maalista siltä, että Oravamäki oli ratkaissut kilpailunsa. Kehitti kuitenkin rajun kirin, ei ihan yltänyt mestariksi asti, mutta vuoren varmasti on tyytyväinen hyvästä paluusta ainakin kansalliselle huipputasolle. Saa nähdä sitten, mihin se johtaa tulevaisuudessa. Maistuuko vielä ratajuoksu vai onko tähtäimessä edelleenkin pidemmät matkat, niin kuin jossakin vaiheessa oli ennen kuin tämä paha vammakierre sitten ainakin muutamaksi vuodeksi pysäytti kehityksen. Tässä loppuratkaisu. Maija Oravamäki, Oulun Pyrity Suomen mestari, Anne-Mari Sandell kakkonen ja pronssin otti siis Minna Kauppi Asikkalan Raikassa. Kiitoksia. Eli Maija Oravamäki. Naisten tuiman mestaruuskamppailun lopputuloksissa ykköseksi sekunnin erolla Maija Oravamäki, Oulun Pyrintö, kakkonen Anne-Mari Sandell, Turun Veikot, pronssimitalisti tänään Minna Kauppi Asikkalan Raikassa. Niin Maija Oravamäki, se oli tiukkaa taistelua Anne-Mari Sandellia vastaan. Kerro niistä ajatuksista, mitkä tuossa lopussa mielessäsi liikkuivat. No, se oli tosiaan tiukkaa taistelua. No, minä taisin siinä melkein 2 kilsaa vetää sitä porukkaa. Ja sitten Minna ja Anne-Mari rupesivat tekemään myös omia ratkaisuja. Että siinä me vaiheltiin tota vetojuhdan paikkaa vuorotellen siinä 1,5 kierrosta ennen maalia. Ja sitten mä ajattelin, että jos mä tähän viimeiseen alamäkeen pysyn Anne-Marin perässä, kun mä huomasin, että mä sain tyttöihin aina niin kuin alamäessä etua, että jaksoi tai paremmin pystyi rullaamaan, niin sitten mä pysyin siihen viimeiseen alamäkin nyppylään Anne-Marin mukana ja sitten mä, että no nyt se menee. Mutta loppusuora taisi olla kyllä vähän semmoista sivulle kattomista, että rintarinnan tultiin Anne-Marin kanssa, että tosi tiukkaa. Osalle naisista ja Helsinkiin menevistä urheilijoista SM-maastot eivät sopineet ohjelmaan, mutta miten tämä palveli sinua ajatellen MM-maratonia? No kyllä, aina tämmöiset kovat kilpailut palvelee mun mielestä sitä, että siinä tulee sitä kovuutta ja sitten kun ei ollut missään ulkomaan.